Olisiko se pottu pois? Kohtupora Oulusta donasi 5 euroa. Oisko takuja seuraavaan CS-peliin, oon ottanut nyt 10 peliä per CC. Jos ois muutamat infitakut heittää. Mitkä vitu infikakut? Mitkä vitu infikakut? Tää vitu kieltä. Apua! Tuksu, ei vittu apua! Tää on kunnon ansa! Mä alaisin kyllä laittaa ehkä tämmekon, mutta kun tää on ryppynen. Tää vois olla jokin... Ai ei. Aha. Oi. No nyt on kyllä Jenen kamerassa kuva. Voi. No. Se henkilökohtaisesti tästä tilanteesta ilman tuulta niin tää olisi ihan jees, mutta vähän tuolta pystytuuli vituuttaa. Laitanko ihan Harri Hupun päähän? Joo. Jos tästä tulee kato joku Iltalehden Panu Hörkkö tai joku, niin me laitan ihan Hupun päähän. Jokohan sillä actioni on siis tapahtumassa. Eli tässäkö nyt on siis semmonen tilanne, että tässä aletaan harrastaa niin sanotusti sitä kauneinta. Ai niin vittu, me unohdin muuten sen, että täällähän muutkin liveet päällä yhtä aikaa. Jenen chatille ihan muuten lämpimiä terveisiä. Tässä on tämmönen niinkö selostus kautta haastattelu vielä käynnissä. Saatte tämmöstä niinkö... Kertokaa... No joo, nyt taas menis ihan liian... Jenen kuvakulma varmaan nyt jätkille, niin nyt jätkät ihan siellä Jenen kamerassa, niin ottakaa käsi pois ihan ehdottomasti pois housuista. Salaatti. Salaatti on hyvä vatsavaivaselle, mä en kyllä usko. Siis salaatti on nimenomaan huono. Salaatti on semmonen, mitä keho ei osaa edes... Eipäs paasata nyt. Salaattihan on nimenomaan mun mielestä huono. Salaatti ei ole edes ihmisen ruokaa. Se on lehmien ruokaa. Me ei olla märehtiöitä. No eläimet nimenomaan, eläimet vetää sitä, koska niiden ruoansulatus on vähän eri. But if you're blind later on, then no responsibility. Sorry, no responsibility. You don't mind? Oh yeah. Okay, that's how I approach it. Yeah. Be safe. Earring is not sharp enough. So I have a sharper earring. Yes, we need something sharp. Jäljittää. No ei. Se kaikki laitettu tos vittu. Aina mulla on kaikissa mun kamoissa paikan, niin... Hey! Where are you going, Sam? Okay. Go in bar! Sam! Sam! Armando. What's up, bitch? Where's my drink? I don't want drink. But why? Me? I want.
Okay, I don't know, but police lost his baguette. He's got fine. Take it. Milloin kun Mäkenin tulla Kohtla lassi viestiä, milloin Litke soitta sillä panne otta perätätä kiinni, otta tää kiinni. She has like a MDMA ice. Mitä? Vitosen mitä? Oh shit. Ei vittu! This is also No, it's for natural. Saisit varmaan voittaa ton. Niin? Koska mä tiedän niin helvetin hyvän näköisiä tyyppiä. Oot sä nussinut hyvän näköisiä mimmejä? Mitä? Ootko sä nussinut hyvän näköisiä mimmejä? Tää äijä vittu. Oliko Harald hyvän näköinen? No se oli vähän noita akka, mutta ei se haittaa. Se on kiva kroppa. Mut se, että mitä vittu sanoo mulle, että onks mä nussinut hyvän näköisiä mimmejä? Onks mun mimmit ollut muka pahan näköisiä? En mä niinkään oo sanonut, mutta... No vittu, just sä sanoit. Mikä sulle on sitten, mikä on sun mielestä hyvän näköinen mimmi? No se näkee siinä sitten, kun itse huomaa. Ei, kuka se vittu läski oli? Läskilortto, kenen kanssa oli? Tää vittu... Se kuka laittoi sulle pallon suuhun ja kaikkea. Niin, onko se sun mielestä hyvän näköinen mimmi vai? Koska siinä meillä on ihan eri taippi. Mardi? Just toi. Niin meillä on sit ihan eri taippi, niin älä mulle sano hyvän näköisestä mimmeistä. Jos Mardi, herran jumala. Se ei oo mun mielestä hyvän näköinen mimmi, mutta sun mielestä on. No onks Kiero sun mielestä hyvän näköinen? Ei herra, ei vitussa ole. Panit sitä? En vitussa. Sä oot yrittänyt painaa, mutta se tuli tomille säädilles. Niinku vittu oikeesti. Nyt huutista ihan oikeesti. Niinku älä nyt... Enhanced Clouds, OBS host. Kammas soittaa. Halo? Terve. Hei, mä oon koditon, niin mä en tarvi sähkösopparia. Sitä sama, moi. Koditon. Se on kyllä sähkömielessä semmonen, että menee vähän solmuun, kun sanotaan koditon. Nyt taitaa tämmösen. Kanssa on sanonut, mä asun autossa. Joo. Löytyyköhän meiltä isoa kokoa? Maybe big one. This one. What size do you need? I think it's ja se on vähän vaihtelee kengästä tuo koko. Se riippuu kenkästä. Kenkästä riippuu tuo koko. Mikähän näitten kokoinen on? 4,7 tonnaa, mutta 4,6 vuosi. Täällä paskaa täällä. Ei, se on vikaa. Siinä oli tämän päivän Tänään Kikkissä. Tästä voit katsoa vanhoja Tänään Kikkissä videoita. Muista tilata kanava, huomenna luvassa taas 2 uutta jaksoa.